307. Se on aika kaunis. Taas jäi jumi. Kyllä on hieno. Ota isompaa. Eikö anneta? Se on hieno. Mä ajattelin, se antaa myös aika hyvää säväyksen. Sillä on niinku liike. Joo. Mikähän temppu on? Mennäänkö sitten? Mennään. Tervetuloa siis Diabolothon kenttäurheilukilpailujen palkintojen jakotilaisuuteen. Mennään suoraan niihin palkintoihin ja aloitetaan niinku Euroviisuissakin, sieltä 3. ensin ja sitten poispäin. Eli muistakaa myös kannustaa, että se oli kuitenkin reilu kilpailu, kilpailu oli tiukkaa ja pisteitä jaettiin paljon ja tulokset oli tosi kova. Tehtiin monta Diabolothonin niinku ennätystä. Et koko lajin historian aikana niin kaikki ennätykset löytiin uusiksi saman tien. Ja 3. palkinto. Olli. Pääset tälle tuolille. Ja kolmannen pitää istua. Sori. Ja toinen sija on jaettu. Ja toisen sijan jakaa Konsta ja Tempe. You get the second. You can stand on this chair because you're higher than Olli. You did better than Olli. And first prize on myös jaettu. Ja ensimmäisen palkinnon jakaa Marko ja Aaro. Se on Stacking Cups. Ja koska mitä itse asiassa jos sen avaa, niin siinä on 2 pinkkaa niitä kuppeja, niin toinen teistä voi ottaa toisen pinkan. Ja sitten te voitte harjoitella sitä vasta yhdessä. Siinä speedstacking kilpailuissa, se on niinku kilpaurheilulaji, niin siellä on niinku myös semmoinen pareissa kasaamislaji, niin te voitte alkaa treenata sitä. Speedstacking. Ja hyvä yleisö, kaikille tarjotaan kahvit. Kaikissa kilpailussa. Eli mitään kahvia tehdään, ja sitten on fotokappua ja tervetuloa mitalikohteille. Juuri sama Tiivistäkää, tiivistäkää.